No niin, ja terve arvon katselijat, se on Tikru Kakkonen paikalla, ja joo, jatketaan Far Cry 3 parissa, näin kun lupasin, että kaksi kertaa vedellään tätä, niin vedellään, ja mukavasti, ei nyt hirveän montaa päivää tässä on itellä ainakaan väliä se tietysti, miten se, miksi sä, no niin, sekoitat. Niin, teille sinne saattaa tietysti olla vähän enemmän väliä, mut joo, meidän pitäisi seuraavaksi, mitäs me itse seuraavaksi piti tehdä? Mehän saatiin se kaverilta täältä ne dokumentit. Eikö näin ollut? No. Pahoittelut aivastus. Ruvennut vähän siitä, että näin siitä pölyä. Siis mä oon pujolle allerginen, niin vissiin ruvennut kivasti kukkimaan. Niin tuolla kun joutuu pihalla olemaan töissä ja heinien parissa, niin tekee gutaa. Niin sanoisin, että siis tonne pitäisi mennä. Siis mä kyllä ihmettelen, että miten tässä ei ole niinku varsinaista journalia. Tää on todella omituista. Tuolla. Saving Oliver. Intercepted. Aivan joo. Siis joo, me saatiin se Oliverin location. Tai siis missä se voisi olla. Niin joo. Kyllä. Joo, aivan. Näin se meni. Ja tota, se olisi vähän niinku kartoittamatonta aluetta. Siinä on itse asiassa parikin aluetta. Me voitais mennä tänne. Mitä meillä itse asiassa on aseina? Mehän saatiin tai tehtiin tää uusi päivitys, että meillä on kaksi eri asetta. Meillä on jouskari ja haulikko. Tää itse asiassa voisi olla ihan jees. Tosin meillä on vain kaksi panosta. Miksi toi FPS nyt taas hyppii? Mä mun mielestä viime kerralla sain ihan hyvin asetettua sen silleen, että se pysyy tasaisesti 60. Nyt kun mä tulin tähän peliin, se oli suoraan 30. Mä vielä pikkasen tiputin noita... Mitä nää nyt on? Mä siis sanon renderöintiasetuksia, mutta siis näitä... mikä se nyt on? Siis reunan pehmennysasetuksia. Ne on yleensä sellaisia, jotka rasittaa aika paljon tiputtaa FPS. Mutta tää nyt silti näyttää vielä pomppivan. Tai... oli vähänkin uudempi peli kyseessä ja minkälainen kone alla, niin mä aina valitan FPS:stä. Toi itse asiassa taitaa olla vihulainen, eikö? Kyllä. Se huomaa. Mut täällä ei oo enää niitä ruumiita. Kun tota... mehän tapettiin viime kerralla aika... Okei, me saatiin sit 6 panosta. Mennään näillä perhana vietä. Mennään, hypätään tonne. Miks mä... Noni. Sainhän minä sen. Eli meitä on periaatteessa tällä pitkän matkan asia lyhyt. Mitä tää tekee? Ai niin, tästä mä saan valittua aivan ja ostettuakin, kyllä. Refill inventory, miksi ei? Meillä on onks me $49 enää rahaa? Mihin me ollaan tuhlattu? Miten mä muistan? Herranen aikana, ei me sit ostetakaan vissiin mitään. Ja mistä täältä pääsee pois? Siitä. Ei. Täältä. Noniin. Saadaan... Otetaan tää meidän ykkösaseista. Ja tähän tosiaan on nyt... hieno kaara. 10 nuolta on meillä nyt tässä. Ja mä katsoin, että tossa olisi radiotavara aikalla. Mikä itseasiassa toi on? Lost Expedition. Mä just mietin, että mitä nää on. Nää on vissiin jotain tällaisia vähän niinku... Challenge-juttuja, että just täällä näkyy leaderboardsit, okei. Okay. Tää mua vähän hämmentää, mikä tää on. What is this? Legend. Left altti, se sanoo mulle. Lost Expedition. No joo, mut mikä on Lost Expedition? Minä en tiedä. No ei välitä siitä. Mut tota voitais melkein yrittää ainakin... No se nyt on aika lähellä kyllä tota, mä en tiedä miten me päästään. Onko se liian lähellä? Mut kokeillaan toi Radio Toweri. Ja tota, siitä sitten tota mission. Wow, omat raidit. Oi. Ja tota, sai kyllä pikkasen facepalmailla ja repeitä sille viime kerralla. Siellä on... Hello! Don't mind me. Niin tota, okei, täällä on vihollisia. Niin, repeillä ja facepalmata sille viime kerralla, kun tiputtiin sinne. Mikä mistä tää nyt on oikein? I believe I can fly! Vissii pois. Tää on itse asiassa ihan hieno, että
niin kun mennään vedellä autoon, niin se on vähän niinku... No tavallaan tehty vähän tuollaisen niinku aidon tapaisesti. En nyt ite koskaan ole ollut kyseessä tilanteessa, mutta niinku tolleen syöksytään ja sitten tullaan sieltä pihalle. Ihan hieno juttu. Ja kivasti tehty. Niin, se viime kerran feili, niin se kyllä... Se oli kyllä erittäin tyylikäs. Kuka täällä huutaa? Just sellainen epic moment, mikä voi sattua vain mun kanssa. Siellä on emuja! Näyttää ainakin ihan emuilta. Mitä ne? Onks ne emuja? Oh! Mitä vittu? Kuka tää nyt huutaa? Siinä on joku... Outpostin tyylinen. Ei kyllä näy ketään. Saataisko me napattua yksi emu? Cassowary! Mikä Cassowary? Onks toi emu? Mun mielestä se jättää vähän emulta. Mä en taas, on taas niinku nää englanninkielisten eläinten nimet, niin... Aina vähän hakusessa. Disgusting. Mä nyt tuhlan nuolen suuhun. Eiku niin, ne nuolethan saa takaisin. Aivan. You idiot. Siinä mielessä kyllä tietysti tää jouskari on erittäin asiallinen. Kuhan vaan osuu kohteeseen. Siinä on joku rehu. Tiare. Mitä haju mikä? Siinä on vissiin emu kanssa. Patää sekin nyt siitä. Menikö ohi? Meni ohi vissiin. Meinaisko se niinku hyökätä mun kimppuun? Aika badass lintu. Ah, siinä on kilpikonna. Okei, senkin pystyy tuhoamaan. Ihan siisti. Tai en mä tiedä, siisti oikein sanoa. Mä ettei ehkä tästä niinku metsästyshommista niin välttämättä, mutta joo. Ei, siitä se on shelli. En tiedä mihin tarvii, mutta otetaan messi. Sieltä joku pöristelee tuolla lähellä Radio Toweria. Onks se vihamielinen? Mä en hirveesti tykkää. Come on. Mountain goat! Joo, se vissiin meni tosta vaan ohi. Tai siis tuli täältä läks pois. Katotaan. Mä just en tiedä, että onks näistä yleensä näitten Radio Towereiden lähellä väkeä. Silloin kerran mun mielestä oli. Mut sen jälkeen sit taas ei oo ollut. Miten tästä niin kun pääsee alkuun? What the? Eihän täällä mitään niin kun... Tuolta. Tämäpä se oli ovela. Ovela-systeemi. Noniin. Hop, jos tällä kertaa vähän sujuis paremmin tää pelaaminen muutenkin, se oli viime kerralla. Aika sellaista tuskasta ja vähän jo itekin rupes turhautumaan peliin, vaikka eihän sen pelin vika ollut, itellä oli se pitkä tauko. Siitähän se johtui. Vaikka siis tavallaan niinku tää on gameplay tai aika geneerinen FPS, niin kyllä tässä kuitenkin on aina omia juttuja. Jokaisella pelillä, vaikka samasta pelikenterestä olisikin, niin kyllä siinä aina kestää se oma aikansa. Mut joo, jälleen yksi Radio Tower. Me rupeaa olemaan aika kivasti, ja eikä meillä puolia nyt ihan vielä sentään. Kolmasosa, oisko? Mitäs näkyy? Okei, car crash ei meidän auto vissiin. Okei, siellä on vihulaisia ainakin. Ja joku random mökki. Random mökki ja random. Paljon se meillä on? Näytäks meillä? No sit sä kyllä ihan kivasti XP:tä. 6/18. Tasan kolmasosa. Olin aivan oikeassa. Now free in stores RPG. Joku sniperi. Joo. Tuolla vissiin meidän questi. En mä tiedä, ei sit varmaan tarvit tavallaan merkitä erikseen tuolta karttaa. Varmaan päästään aika kivasti. Täältähän on näitä emui. Onks tää niinku, mennäänkö noin niinku oikeesti hyökätä meidän kimppuun? Red Poker Chipsi sanoo. Katsotaan hyökkäyks tää.
Aa, jumalauta! Mitä vit? Hullu ninjalintu! Se niinku teki aika ikävästi damakea, herran jumala. Saakeli, nähän on ihan kuin strutsei. Nehän vissiin käy kans tolleen samallaan potkii hullun. Ja niillä on vissiin oikeesti niinku hemmetisti voimaa niiden potkun takana, et niinku strutsii vasta ekan tän niinku lähtee one on one missään tapauksessa. Perhana emut! Mä pelkään teitä nyt. Mä näkee mieluummin niinku vihollisten, ihmisvihollisten kimppuun, kun... Juman kautta. Siinä olisi... Joo. No mä en jaksa noita kerralta, kun mä en tiedä mihin niitä tarvii ja kuinka paljon. Niin on nyt kuitenkin ainakin pari shelliäkin. Ei sitä... huoltoasema juttua. Joo, me ollaan vissiin paikalla. Okei, se on varaaneja ainakin. Vois melkein eka tappaa. Menikö ohi? Ei, sä et kuollu vaan. Mitä helvettiä? Okei. Sä et oo dinosaurus, sä oot varaani, vaikka ootkin sukua. Nyt mennään kyllä niin seinille nää. Komodon Dragon. Ai, se on Dragon. Neikun. Englanniksi. I've got to get a vantage point before that exchange happens. Oh shit. Mulle tuli kiire tehtävä. Voi perse. Kuolen nyt. Okei, mä taisin kuustaa tän jo. Mä en rupea teitä luuttaamaan. Mä todennäköisesti mulla meni 15 sekkaa about. Mounted gun. En mä varmaan siihen. Katsotaas. Tonne. Katsotaan, 15 sekkaan menetettiin. Ollaanko niin eksperttiä? Mä oon kyllä aika hyvä. No okei, okay, en oo hyvä, mutta on paljon pelannut ajopelejä. Katsotaan. Miten meni käy? Itse asiassa, joo. Periaatteessa mennään suoraan, eikö? Eli tätä reittiä. Ja sitten... Edelleen suoraan ja sit käytetään... Ei voi perseen suti! Mä painan aina väärää näppulaa! Miten tää mun pelaaminen on näin? Miten tää auto on kääntynyt tolleen? Nyt mä en voi kyllä enää keritä. Tai muuten tässä on todella paljon aikarajaa. Tää on ainakin sellainen puoli minuuttia mennyt hukkaan. Näin mä tiedä, ei se kyllä hirveesti. Ja mä kuitenkin 40 sekuntia vielä aikaa. Päältä vaan! Meni huutti. Oh, sit pois. Siellä on yksi jantteri. Mä käyn itse sut hakee haulikolla. Holy fucking shit, se sanoo. Ai että tää haulikko on ihana tässä. Täällä vissiin oo enempää. Ja siis tää oikeesti niinku... Mitä? Out of... Mitä? Siis mitä mun piti... siis... Jaa, mä luulin, että mun pitää vaan ajaa tonne paikalle. Noniin. Yritetään uusiksi. Uusiksi saatiin kivasti tästä. Checkpoint. Okei, okay. Noniin mä mietinkin, että aika paljon aikaa on varattu, jos mä niinku hukkaan puoli minuuttia ja silti mä menen sinne puoli minuuttia ajoissa. Joo, sinne nyt on 400 metriä oli alun perin. Ja nyt ei hypätä vahingossa autosta pois, kiitos. Mitä mun niinku käytännössä pitää siellä tehdä? No ajetaan sinne, siellä on vissiin vaan ne kaksi vihua. Varmaan nytkin. Niin siihen vaan päin, noin. Hypätään pois. Sitten. Ei, ota haulikko. Joo. Aikaa vaikka kuinka paljon, security area. Mitä sitten? No niin, eli meidän olisi pitänyt vaan mennä siihen niinku oikeeseen kohtaan. Olipas taas vähän tyhjää. Voi
Wow, nyt tulee joku jostain. Hello there! Ei se vissiin muit, ketä on nyt. Ei ainakaan näy. Ei ainakaan näy. No niin, sieltä tulee kunnon konvoi. 1, 2, 3, 4 autoa. Ja helikopteri. There he is. 1, 2, 3, 4 5 tyyppiä vissi kuitenkin vaan. Wait for a perfect moment to shoot. Siis mitä mun pitää ampua? Siis mitä mun pitää tehdä? Nyt tää bugaa kivasti. Miks tää bugaa tää peli? Toi potkiva tyyppi niinku tärisee. Aa, me ollaan saatu sniperi, no niin. Okei, okay. Tää on vaan vähän ikävää kun... Se olisi kyllä Battlefieldissä osunut. Se osu. Mä en tiedä taas kuinka paljon tässä on tässä ei vissiä bullet droppia ollenkaan. Se on tavallaan kun tottunut Battlefield-snaippaamiseen, niin tota... Niin, se on aina vähän... Vähän arpomista. Joo. Missä siellä on? Vähän tulee mieleen Max Payne 3. Miksi noin niinku... Jotenkin oudosti. En mä tiedä taas onks me... Johtuuks jostain mun grafiikka-asetuksesta. Vähän jotenkin... Mennään glitchailla. Niin sanotusti. Mene nyt kärpänen helvettiin siitä mun naamalta. Kärpänen nyt jumalauta! Ei oo kivaa. Räjäytetään. Otetaan toi. Hoi! Vaikka siitäkin. Aina ammu tän. Sä et kuollu vai? Ai. Eikä mukaan osunut. Se osu. Joo. Tuleeks vielä vissiin? Tässä ei näköjään tarvii ees headshottia. Sit sä pikkasen lisää. Lisää XP:tä, mutta tota ei muuta. RPG-mies, ai! Oksettava tyyppi. Mitäks mun hypätä alas? Hoi! Oi, mikä nätti sukellus. Itse se oli aika nätti kyllä. Let's get out of here! No niin, here we go. Missä on boat? Keep the boat straight! I'm trying! Faster! Missä? Getting away! Siellä. Oh, motherfucker! Aikamoinen tyki tässä. Yo, truck on the bridge! Missä? Siinä. Oh, siellä RPG-miä. Missä on boat? Ainakin vene. Ei vene. Vene siis. Auto. Oh, ettekö te kuollu sieltä? Mitä helvettiä? Nyt joku kyllä niinku... räiskii. Kuka meitä räiskii? Takana ei tuu ketään. Sieltä tulee auto. Se meni vissiin siinä. Sieltä tulee boltti. Ei täällä osu mihinkään. Okei, tähän saa zoomin. No niin. Helpottaa vähän aina. Shit, dude, helicopter. It's a helicopter. Oh, siinä on miehiä myös. Oh, se räjähti ihan tuusan nuuskaksi. Herranjumala. Se vaan niinku lakkas olemasta. Käytännössä. We did it. You saved me.
and they're putting the screws to my dad. He was about to give them a ton of money. Ollie, you would have been sold right into slavery afterward, even if he'd paid. Oh, shit. Man, this is some heavy shit, man! I don't know if I can deal with this. I know you, Ollie. You're stronger than you think. Come with me. I have someplace safe to hide you. Okei, vissiin viedään safe sinne luolaan. Great success, tuossa avattu. Hands of my stoner. Lisa, Daisy. I found all of them. Hey, hey girls. Miksi mua ei halua kukaan? Oh, I'm as high as a kite and the greenhouse is on fire. What kind of a place is this? Wow, this has got quite a kick. Does anyone want to have a puff before I put it out? I'm in. Hey, I'll be with you in a second. This place is like heaven. Hey, Jason, when you have a sec, can you come over here? I have something to show you. I got something to show you, too. Come on. Hey, I'm building across for Grant. Thanks. I haven't really had time. We have to talk. We will. Just not now. I need to find Riley. If anything happens to that kid... I miss you. Okay? And you're carrying all these weapons, and you have all these weird tattoos, and... I'm not saying you shouldn't go rescue them. I'm just worried it's affecting you. Lisa, don't worry. I'm taking control of my life for the first time. I know, you're that's right. A good thing. You've been working really hard on that, and I have a studio job waiting for you. I helped Steve. Oh, look, I don't want to talk about your exes right now. All right, this is my path. I've got to find it on my own. Okay. Okay. I get it. You're stressed out. We can meet up later. I love you. Now go. Before I try and stop you again. Jaa, mitäs sitten? Saataanko me puhelua? Ei. Niin siitä tuli kommenttia tosiaan silloin jossain vaiheessa, että tänne jos aina tullaan, niin kannattaa tätä vähän tutkailla kenties jutella tyypeille. Mitä tää tekee? The Red Pill! Mä en oo ihan varma, miksi mä tein tän. Mikä juttu? Onks tää joku sivutehtävä? Mikä tää on? Bartey ainakin vissiin. Okei, eli vissiin jonkunlainen trippi taas, ja tää on varmaankin menneisyydessä tapahtunut juttu. Mennään ostamaan drinksuja tai vissiin kaljaa ihan vaan. Fuck beer. What's the drink here in Bangkok? The Mai Tai. Forget it. Let's do Sambuca shots. 5, 6, 7. Girlfriend troubles? Told you. You know, Jason, Lisa is a keeper. I have shots! Now that, right there, is what I'm talking about. Let's have those shots, hey, baby. All right, hang on. Watch it. Don't spill it. Take it. Cheers, baby. Oh, okay, shit. To my brother Riley for getting his pilot's license. Riley! Riley's that motherfucker. To my father's black card. To my black card. Siis tää loppukohta oli mun mielestä siinä introssa ainakin jossain määrin.
Nää grafiikat kyllä glitsaa aika pahasti, toskin taas ihan epämääräisesti. Ja tuolta mulle tosiaan vähän sanottu, että tässä pitäisi olla tarkkana tämän tarinan kanssa. Että, Niin tuota, musta vähän tuntuu, että tässä nyt on joku sellainen juttu, että kaikki ei ole ihan siltä, miltä näyttää. Ja tuota, se varmaan liittyy jotenkin näihin trippimatkoihin nyt. Mä en ihan tiedä millä tavalla. Nyt jutellaan Oliverille. Yo. Thanks for the protection. This place is fucking Willy Wonka out. Now if you'll excuse me, I have a fire to inhale. Catch you later. Okei. Okay. Eipä se nyt hirveän syvällinen pitkä keskustelu ollut. Ei se mitään, ei se mitään. Joo, missäs on, siellä on tää. Mä en tiedä oikeesti, onks tää Liza. You better find the others. Joo, mut missä on se vaalea naikkonen? Kuka sä oli? Mikä sun nimi oli? Mä en oikeesti puista. Wow, looks great. Yeah, it just needs a little more love, but we're almost done. Thanks for taking the reins. Hey, you're doing the same thing out there. Hey, I got a crazy question. You won first place at that swimming championship this year, right? Yeah, 400 meter. What did it feel like winning? Not afterward on the podium, but in the water when you hit the pad. Like I was really present. Like the whole world was me. You know, I never thought I'd be able to kill someone. The first time, it felt wrong. Which is good, right? But now, it feels like winning. Are you okay? Yeah. Yeah. Okay. Jotenkin kyllä niin kuin Jason hän tässä on selkeästi muuttumassa, mutta tota... Okei, sä tosta saiskohan tosta lisää niinku vissiin ehkä tapahtumia, mutta ei mennyt sen enempää. Siihen keskitytä. Joo, näköjään näyttää olevan yö. Yö, ilta, mikä lie, mutta tota... Willis, is that you? No niin, sitä mä ajattelinkin, että varmaan puhelu tulee. What's the guy's name? Buck. Okay. So his name is Buck, and he lacks the okay.